miten saataisiin lapset syömään enemmän kalaa? Mun on nyt pakko antaa meidän perheen vinkki teille. Meillä on tosi suosittua nyt esimerkiksi tämmönen friteerattu tai uppopaistettu kala. Mulla on tässä kuhaa ja oikeastaan aika monista lapsiperheistä löytyy tämmösiä maissilastoja, mitä aamiaisella syödään sitten maidon ja ehkä sokerin kerran. Nyt näytetään, miten tää tehdään. Eli mulla on kuhafile. Mä leikkaan tämän paloiksi, maustan suolalla. Sillä aikaa, kun kala tuossa hetken aikaa maustuu, niin mä laitan nämä maissilastut. Mä laitan pienen tämmöiseen muovipussiin, murskaan ne ja laitan tuohon yhteen kulhoon. Tämän jälkeen mä leivitän nämä kalapalat, eli vehnäjauho, kananmuna, maissilastut ja sen jälkeen tonne noin kuumaan öljyyn ja paistetaan rapeeksi. Hyvän näköisiä maissikuorutettuja kalapaloja ja tuohon vielä ihan pieni ripaus suolaa pintaan ja sitten dippikastike, niin kannattaa kokeilla. Mä veikkaan, teidänkin lapset tykkää näistä.